taitaa olla jäähyväisten aika Sierra Leonelle. Olisikohan tää nyt sitten jo 8. matkapäivä täällä, ja oikeastaan tää on tällainen siirtymispäivä. Olemme tulleet Boon alueelta, Freetowniin, josta sitten huomenna varhain aamulla lähtee lentokohti kotia. Tässä on hetki aikaa hiljentyä meren kohinan äärelle, nauttia hetki ihan toisenlaista todellisuudesta kuin mikä äärellä olemme olleet tuolla Boon alueella. Toisaalta tämä on aika ristiriitainen paikka tulla tällaiselle luonnonkauniille valkoisen hiekan beachille ihmettelemään, mutta toisaalta tässä on myös semmoinen pieni hiljentymisen paikka, hetki miettiä, miten erilainen ja eriarvoinen tämä maailma täällä onkaan. Mutta sitten suhteessa tuohon meidän omaan eurooppalaiseen todellisuuteen. Matka on ollut aika, sanoisinpa, raskas, reipas henkinen. Mainitsinko jo, että matkalla on älyttömän kuuma. Sadekausi on juuri alkanut täällä Sierra Leonessa, ja se kyllä tuntuu tässä ilmatilassa. Kuumuus, kosteus painaa läpi ihan koko ajan. Tässä onneksi merenrannassa käy tuuli, joka helpottaa vähän olemista, mutta vesi on lämmintä. Se on varmaan lähellä 30 astetta, että olisi mukava kulkea, mutta tyhmä on. Vaikka matkalla on monasti ollut, niin silti jäi uikkari limaan, ja en mä nyt kuitenkaan ihan hail naaken mene tonne mereen uimaan. Se vasta riemun lähde oli sitten näille paikallisille ihmisille. Huomenna tosiaan aika palata kotiin. Maanantaina alkaa arki ja ihan tavalliset radioaskareet. Tähän kohtaan on mukava sanoa kaikille kiitos katselusta. Toivottavasti löytyy ymmärrystä avustaa nenäpäivän kautta myös näitä maailman köyhimpiä ihmisiä täällä Sierra Leonessa. Täällä Sierra Leone, Juha Blomberg ja Freetown, vai mitenpä se pitää sanoa? Eikö sehän pitää sanoa näitä, täällä Juha Blomberg, Freetown, Sierra Leone, näihin